Koiffia vastaan. Paajanen. Vahudova. Vahudovan syöttö, se epäonnistuu. Ja Tuomainen pääsee väliin. Latvala. Latvala pelaa Sandströmille ja näin Natalie Sandström. Laukoo pallon maalin ja Eräviikingit siirtyy 1-0 johtoon ajassa 11.32. Natalie Sandströmille liigauran avausmaali. Tärkeään paikkaan Eräviikingille, jonkun verran hukattuja maalipaikkoja. Ja nyt osuu. Latvala rauhassa pitää palloa maalin kulmalla. Jakaa maalin eteen Sandströmille. Pallo päädystä yli. Kolliin. Tantere. Tantere Kolliin. Kolliin menettää pallon ja näin pääsee Velho vasta hyökkäyksen kahdella yhtä vastaan. Velho tulee loistavasti. Kangasharju tulee maaliltaan esiin ja Velho tasoittaa. Kangasharju torjuu ensimmäisen tilanteen, mutta näin vain. Velho onnistuu pallon maalin perukoille saamaan. Maalin tekijänä numero 7. Kiia Tuomainen. Tota kun pystyy toistamaan, niin varmasti päästään taululle myös. Lappi pallossa. Anna Järvelä. Järvelä, sieltä tulee kova paine Erävinkiltä. Paajanen, Paajanen! Ja Maura Paajanen veivaa pallon sisään. Eräviikingit siirtyy 2-1 johtoon Anna Järvelälle. Hankala paikka. Iina Latvala ja Maura Paajanen antamaan kovaa painetta. Pallo Eräviikingeillä ja Maura Paajanen viimeistelee tyylikkäästi. Kyllä, siinä oli malttia sitten viimeistelyssä. Hienosti vielä vei rystylle ja uitti siitä sisään. Hieno maali. Liigakokemus, se näkyy tuossa Maura Paajasen otteessa. Joo, ehdottomasti. Pääsee Mailonen väliin, mutta Mertanen pystyy pallon Eräviikingillä pitämään. Pelaa fiksusti Räisäselle. Räisänen keskustaan. Selström, vähän hankala pomppiva syöttö. Selström kuitenkin pelaa erinomaisesti Pinja Suhoselle ja Suhosen syöttö löytää Evelina Hanan lavan ja Eräviikingit siirtyy 3-1 johtoon. 27.56 peli kellossa. Eräviikingit 3-1 johtoon Evelina Hanalle. Avausosuma tähän kauteen. Viime kaudella niitä nähtiin useampi Hanan lavasta. Joo, siinä sitten tuli sitä laadukasta kääntöpelaamista, että Selström, Mertanen, Räisänen. Räisänen tulee itse ja Anni Räisänen! Loistava sisään tulo Anni Räisäseltä tähän joukkueeseen. Eilen maali, tänään maali ja Eräviikingit siirtyy 4-1 johtoon. Napakka laukaus takakulmaan, eilen meni etukulmasta sisään, tänään takakulmasta Anni Räisäsellekin. Paluu Eräviikinkien paitaan tällä kaudella muutaman vuoden tauon jälkeen. Tuomainen, Vahudova pitkällä maalalla pääsee tuon pallon kuitenkin Eräviikingille työntämään. Paajanen, Vahudova. Vahudova lähtee itse kokeilemaan ja Katerina Vahudova 5-1 taululle. 30-42 pelattu ja Katerina Vahudova. Liigauran toinen maali. Juuri kun puhuttiin siitä, että hyökkäät on iskenyt niitä maaleja, niin nyt Anni Räisänen ja Katerina Vahudova vissiin heilläkin luurit korvissa. Saman tien laitettiin vastaus tänne selostamaan. Kyllä, ja taistelu kamukspaidasta käy kuumana. Katerina Vahudova se varmasti haluaa säilyttää itselleen. Tuntuu istuvan hyvin päälle. Kyllä, kyllä. Ei löydä vetopaikkaa eikä syöttösuuntaa. Joutuu kääntämään. Hän pääsee jälleen kerran. Petra Allonen läpi ja Petra Allonen. Railakkaat tuuletukset siihen päälle. Napakka laukaus peli 5-2 ajassa 35-46. Siinä taisi Alloselta jotain vapautua samalla kun maalin iski. Kyllä, kyllä. Päätyy Milloriikka Rissaselle. Eräviikingit voittaa kuitenkin tuon tilanteen. Holopainen pelaa alaspäin Alloselle. Allosella jälleen tontti. Petra Allonen laukoo! Velhot nousee kahden maalin päähän ajassa 39.06. Petra Alloselle toinen maali tähän erään, toinen maali tähän otteluun ja liigauran 27. osuma. Että jää Mosalle, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Maura Paajanen ainakin aloittaa kolmannen erän tehokkaasti. Saman tien pallo maalin perukoille, 17 sekuntia. Ehti erä vanhentua Paajanen. Illan toinen osuma, kolmas tehopiste tähän iltaan.
Maura Paajanen. Eräviikingit 6-3 johtoon saman tien. Joo, kyllä tässä nyt velhojen kirjaa pahasti piippuu, että toki ei mitään pois Eräviikingiltä, pystyvät pelaamaan pallon kanssa aika fiksusti ja käyttää neljöitä hyväksi. Mertanen Hanalle. Hana pelaa loistavasti Pinja Suhoselle. Ja tämä kemia se toimii, se nähtiin jo viime kaudella. Pinja Suhonen, kauden toinen osuma. Eilen ottelun avausmaali, tänään mahdollisesti sitten ottelun viimeinen maali. Eräviikingit 7-3 johtoon ajassa 59-14. Siinä on lopullinen niitti varmaankin sitten arkkuun. Joo, kyllä se alkaa olla taputeltu, että hienosti Hana kuulee suhinan sieltä keskustasta ja pelaa pallon siihen. 10 sekuntia ottelua jäljellä, Eräviikingit varmaan tässä vielä viimeiset sekunnit palloa pitävät. Katerina Vahudova pallossa. Kammuks paita päällään tänään, yksi osuma Vahudovalle. Ja näin on tämä ottelu taputeltu, Eräviikinkien kauden avaus, viikonloppu. Ottelu O2 Jyväskylää ja velhoja vastaan, ne molemmat päättyvät 3 pisteen voittoihin. Eräviikingit siirtyy sarja taulukossa sarja kärkeen 6 pisteellä 2 pelatun ottelun jälkeen.